Pakkaa täällä Espoon Eskimoitten vajalla kauniissa 11. päivä toukokuuta niin ilta-auringossa, kello on 19 suunnilleen, niin kamppeet kajakkiin ja me lähdetään Stora Prendöseen. Siitä sitten jatketaan huomenna telttayön jälkeen niin Stora Halsöön, siellä saadaan ehkä saunoa. Ja siitä sitten vielä jatketaan länteenpäin jonnekin Inkoon saaristoja kierrelle ja tiistai-iltana Pia hakee meidät sitten ja pannaan kajakit katolle. Katsotaan miten meidän käy. Kamaa on enemmän kuin talvisotaan lähtiessä. Enemmän kuin liikaa. Puolet olisi voinut varmaan jättää pois. Me ollaan Systrarna kohdalla ja tuolla edessä näkyy tuo Stora Prendön saari ja aurinko laskee ehkä 20 minuutin kuluttua ja täällä on aika tyyntä, haahkoja uiskentelee ja lähtee lentoon meidän edestä. Hyvää huomenta. Täällä on huomenia. keittimellä ja nuotiolla tehty aamiaista ja on mukavat istuimet. Päivä on mitä parhain. Teltat on kuivumassa. Kello on 9:40 ja Stora Prendöstä päästään just lähtemään. Mäkin on saanut kammat melkein kokoon ja nyt vielä kuivin jaloin vesille. Pamskattan ja lounastauko ja meillä on täällä kajakit ja sitten meitä tuli tervehtimään tuolta kaikkien melojen tuttu Hannu Taipale, jonka kädessä on kipsi. Polkupyöräonnettomuus, voi harmi. Ja nyt on melontakausi siirtynyt heinäkuulle tai jotain sellaista. Syötiin lounasta ja nyt on aikomus lähteä tuosta tonne Uppiniemen taakse kohti Stora Halsöitä saunomaan. Ollaan rantauduttu Stora Halsön tänne niinku itä-etelärannalle. Täältä löytyi, niin kuin mun muistikuva oli, että löytyy hiekkaranta. Niin löytyi tämmönen ihana hiekkaranta. Timon edessä on nuotio. Ja tää nuotio tommonen rinki ja puita, penkki. Ja tuolla on hyvät telttapaikat. Stora Halsön sauna on kuulemma kiuas uusittu, se on tuolla vasemmalla ja saunarannasta käsin Stora Halsön satama näyttää tältä ja tuolla ui mustakurkkuikku ja täällä me ollaan kovasti lämmittämässä saunaa. Tänne on hommattu uusi kiuas. No niin, saunan jälkeen ollaan iltanuotiolla ja täällä paistuu reissumies. On tuolit ja pöydät. Helinoksin pöytä aiheuttaa meille kyllä riemun kiljahduksia. Aamiainen. Me ollaan syötty aamiainen. Mä tein nuotiolla pannussa 2
kananmunaa leivän päälle ja karjanpirakan päälle. Ja tultiin katsoa tänne porkkalaisella eteläisimmille saarille, niin tässä oli komea kallio. Tosta me kuviteltiin äsken, että pääsee läpi, mutta ei taida päästä. Täällä on jonkinlaista rantsua ja männikköä ja linja. Löydettiin pieni tämmönen helppo ranta biotauolle ja nyt käydään vielä retkellä ilman liivejä niin siellä äskeisellä komealla kalliolla, jos sinne pääsis kiipeämään. Aika pitkä matka sinne kallioon onkin jo. Taitaa jäädä väliin. Ollaan ihan ulko. Tässä on Porkkalan selkä nyt sitten. Niin. Tuolta jostakin purjeveneellä on menty. Ja tuolla näkyy Bokassäärin saari, jossa on mastoni, uloimmat luodot tuolla horisontissa. Tää on aika komea mennä. Sillä lailla avomeri äärellä ja pilvipouta. Vähän viileä on kyllä tuuli johtuen siitä, että vesi ei kyllä ole vielä lämmennyt. Se oli sentistä kiinni. Borstön sotilassaaren ohi mentiin ja tultiin tänne Böle-Uttenille, joka on Uudenmaan virkistysalueyhdistyksen kartassa merkattu paikaksi. Tuossa näyttää olevan veneelle poijuja ja tää on ehkä joku kajakkilaituri, joka on tässä. Niin, jos on korkeampi vesi, niin tähän voisi toimia. Ja me mennään tekemään tonne pöytien ääreen lounas. Tuolla jo pelottelee mun kuivapuku. Timo, päästiin. Kiitoksia Karille. Hieno retki. Hieno retki. Päästiin Inkooseen ja kuljetus tulee jonkin ajan päästä ja päästään kotiin Pian kyydityksellä. Sieltä meidän kyyti tulee. Morjes! Hello. Oliko helppo löytää? No oli. Ihanaa.